Voinko vetää seikkailemaan? Nättäni tihmalta. Sulla on samat housut. Vittu. Mä sun väärin näyttää, että on niinku joku... Joku semmonen vitu hahmo. Mä en tiedä mikä. Hahmo? Täällä on niin noto, niin joo. Yks lähti nyt Ghostina perään. Täällä se pitää tehdä. Pyhiä reltsui saada. Täällä olis nintsuika tuolla. Nintsut näki teijät. Mä tapaan sen. Se lähti teidän bedään. Tuo nintsukka kato. Tässä ei näytä noin negroi. Äijän päälle tippui. Ei kiinnostanut. Täällä on vitusti näet vitu silmäilijöitä. Täällä on blueprint. Flight. Saattaa olla se jo. Me joudun shadow pistettä. Mistä pääset sinne ylös? Mä ajattelin sitä portoja. Ois myöskin vaan dash. Tää innovaatio. Täällä on kyllä tommonen juttu. Mikä auttaa? Sillä puolella on niin sukka. Jep, mitä sinne ylös pääsee? Varmaan portaat pitkin. Sä vata pois. Vita pois. Tässä on special pillu. Joo. Mä löysit blueprintti. Shadow beasti. Shadow Beast on vittu saatana. On regeneröitymäs. Tos kestää vitu pitkään, että se tulee takas. Varmaan niinku oikeesti kuin 5 minuuttia. Sacred Relic. Tää oli vitu iso vasara. Sacre bleu. Tuolla on ninja. Ninjaako. Kaikki tultiin hakemaan tätä samaa relikkiä. Mulle tuli jo relikki, mut mulla olikin se. Nähti ihan vitusti. Siinä. Ei sale. Täällä on niin sukka. Aika monta nintsukkaa vissiin. Jos mä pystyn assassinoida tätä. Assassinoida. Noita. Joo, pillutin toinen nintsuka. Tuli vielä kyllä toinen nintsuka kyllä. Täällä on yks sacred relic. Kiitos. Tää tiedä, mä keksän sun. No joo.
Pitääks joku se ottaa tää Sacred Reality itsekseen? Vai sä et vaan ottanut tätä? Joo, mä ajattelin sitä. Oi vittu! Tää on aina tyyppi. Suukun on kyllä niin jo. Joo. Tätä tapon tästä. No niin, lähetään vittuun täältä. Saako blueprint? Vittu, ai saatana, mä hyppäsin alas. Missä on blueprint? Mikä blueprintti se? Täältä alas. Mä en tiedä, miten tänne pääsen tästä. Ei pääsekään. Ei teki tuolta alakerrasta. Olkaa tänne. Vagrant Blood. Sitten Vagrant Blood. Mikä? Ei saa löytää. Vagrant Blood. Joo, sitä mä haluan sen. Voi vittu, mäkin tuun sinne. Sen saa tuolta isosta talosta. Oh, melkein kuolin. Joo, se on aika korkea. Me ei hakee tuolla vitu vakaan tai mä oon siellä vitu korkeen jo. Aa, mä löysin. Piti mennä aika vaikee treittiin. Ei tää nyt hirveen väkeä ole. No pieni salakolo. Kerti kunnon pro. Mä nää vittu mitään. Ehkä mulla on se vakaan. Mulla on se vakaan. Mä kyllä uskon. Mä oon saanut vittu. Mä oon ottanut vähän aikaa blue. Oliko se tuo yhä ylhäällä vai? Se pitäis näkyä, se oli siinä niinku kulmassa. Se pitäis näkyä siitä kyllä, jos sulla ei oo sitä niin. Koska mä näin sen tosta ulkoa. Mutta mulla ei oo enää sitä abiliteet, mä näen juttuja. Sä varmaan otit sen pois. Aa, nyt ei, kun toi kolikoit. Okei, okay, mulla ei oo, mulla osalle ei oo se. Eikö sä vahingossa keräsit sen? Mä vittu täältä. Aa, pala vittu huono näkyy. Toi on tossa vittu rinkulas, miksi me ei saatu ässää? Tässä pitää olla tolleen niinku kokonaan tuolla keskikohan tuo rinkulakohan sisällä.